Opeli kanssa taas tuhtataan vaihteeksi. Nyt kun Suomessa on ollut tapan vaihtaa kesärenkaat suurin piirtein ennen juhannusta, niin kai tääkin nyt täytyy tehdä homma. Normaalistihan tää olisi ihan tylsä touhu, mutta tuo, kun mä en ole nähnyt tätä autoa tuolta alta ollenkaan, niin se mitä mä haluan oikeastaan tässä nauhaa pistää on se, että kun mä otan nuo renkaat pois, niin mä katson, että mitä siellä on siellä takana. Että onko siellä esimerkiksi iskuvaimentimisvuotoja tai millaiset jouset näyttää niin poispäin. Okei, hommi. Jarrulevyt näyttää olla, tää on ainakin aivan uusi tää jarrulevy. Nivelet ei, tossa ei raidetaanko pää ei vuoda. Eikä tossa nää vuotoi, koira luo kunnossa. Jousista ne on vaikea sanoa, mutta ei oo poikki ainakaan. Eikä siinä oleva vuotoi tai ihan kunnossa. Jarru satula näyttäisi olevan ihan kunnossa. Palatta tietysti uudet, sen tästä näkee myöskin. Tuossa näkee, että siinä on oikein reippaasti kulutuspintaa. Ja sitten mä en osaa sanoa, että onko tämä napakin uusi. Etäisesti näyttäisi hiukan siltä, että tuo laakeri olisi ehkä mennyt siitä. Mutta katsotaan nyt vielä. Sitten vetoakseli haitarikumit tässä takan ei vuoda. Eikä ne näet vuotava myöskään tuolta sisempää. Ja tää on näköjään samanlainen MacPherson tää rakenne, kun mulla oli siinä Zafira Bassi, sitä ennen Zafira Assakin, se on ihan samanlainen. Jarru, letkut ok. Eikä täällä ole mitään vuotoi sen ihmeempää missään. Kokonaisuuten tää vaikuttaisi oleva ihan ok. Tossa näkyy tummempaa, epäilisin, että se on vähän jotakin öljyperäistä. Täytyy katsoa, se on vähän siitä samasta kohtaa, mistä venttiilikanne tiiviste vuotaa, että se on saattanut tulla tänne alas asti, mutta katsotaan, se on sitten toisen kerran juttu semmonen. Mutta mitään muuta tämmöisiä kriitillisiä havaintoja tästä ei nyt tullut. Ei muuta kuin kesärengas paikallis ja tässä onkin näköjään se, joka täällä on hommia tehnyt, niin näissä on mutteri tervaa näissä pulteis, mitä tässä on, että ei tarvita ottaa, kun mä olen käyttänyt jotain tämmöistä pultti- ja mutteritervaa näissä, että pikkusen kun suihkauttaa, niin nämä saa sitten auki. Niin, ristikkaavaa ja me kiristetään loppujen lopuksi noin pultit sitten vielä. Ainakin tarpeeksi kireäs on. Sai sen ruostus ihan hirveästi sit. Sais sen ensi kerrallakin pois. No niin, mitäs tää näkyy? Katsotaan sitten. Tässä on vanha tää alkuperäinen jarrurumpu, mikä tässä on. Siinä näkyy taka-akseli. Ja luoja kiitos, ei ole levyjarrui takan, niin ei tarvii tapella niitten kanssa, niin kuin niitten Zafiroitten kanssa oli melkein joka vuotinen riasa. Siinä tulee käsijarru vaijeri, se on ihan ok. Jarru putkee, jarru letkuu, ei näy vuotoi. Tossa tulee vähän jotain sähköäkin tän näköjään. Olisiko se jotain niitä ABS-tunnistimia. Tosta näkyy takajousi, se on ehjä alhaalta. Se on ehjä ylhäältä. Ja täällä ei oikeastaan näy noin muuten niin kuin mitään ihmeellistä. No, iskari on semmonen, että tossa nyt ehkä aavistuksen verran jotain kosteutua. Ja se rupeaa vähän näköjään kukkimaankin tosta, mutta se menee siinä kyllä vielä ja katsastusmies kertoo lopullisesti sitten, koska se täytyy vaihtaa. Tää on oikea puolella takarengasta, äsken oli oikea puolella eturengas. Tää on hyvä, ei muuta kuin kesärengas paikalla. Joo, ei auta.
auto alas tunkilta ja aletaan vääntää. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Oli vähän pikkusen kireä tuo renkas, ei ihan oi kireä, sä tarvitsis laittaa. Täällä on iskari, aika lailla samassa hapesko tuo toinenkin, pikkusen jotain kosteennäköistä tuolta tulee ja vähän se on kukkinut täältä alhaalta. Tää on siis pelkäjäpuolella takanne. Sieltä tulee sähköä apsilia, ABS tai tuohon sensorilia. Jarruputki tai letku. Putki, kaikki näyttää ihan ok. Jousi on semmonen, että siitä näköjään hiukan hapantunut jo tuo pinnote, mutta se on alhaalta tehjä ja se on myös ylhäältä tehjä. Ja mitään muut omituista tässä ei sit oikeastaan näykään. Toi mikä tuolla on bensata tuolta kantoi, niin tämä on bensatankki, se on muovinen. Ei se suodatin noin ainakaan heti näy, että olisi tuossa missään, mutta tästä mä en enää hiukan tän auto allekin. Tuo varmaan tuo peräpilli tosta, eli viimeinen pönttö tuo äänävaimen, niin se on uusittu näkö. Se on sen verran uudemman näköinen kuin tuo keskiputki, jos katsoo tota liitosta tuolla noin. No, missäs kohtaa sen näkyy? Tos noin. Ei tää näytä ollakaan ollenkaan mitään katastrofaalista pientä. Pientä ruskeet ruostevilkkuu, mutta tää on ihan hyvässä kunnossa näköjään. Ei siinä mitään. Hyvä. Kesärenkas paikallas. Nonni. Sitten oikee eturenkas vielä. Kuin mä jotenkin osasin odottaa tämmöstä. No niin, katsotaas mitä täällä näkyy. Täällä on sama juttu, nää on vaihdettu nää jarrulöyt tästä ettei täällä käy nää ihan uusi melkein. Juu, kyllä se toinen napa on näköjään, jossa vasen napa on vaihdettu. Tätä ei ole vaihdettu. Tää on eri vastainen, siinä oli se kiiltävä kuppikin tuossa noin. Et siinä on varmaan tullut laakerissa mailit täyteen. Jarrupalat on hyvät uudet ja katsotaas nyt. Siinä on vähän jarrukilpeä ja raidetaanko pää näyttää ihan ok. Samoin tuo haitari ainakaan näyt vuotava. Koiraluu on ok. Ja tuossa on tämmöset jotain hiukan enemmän hapettunut putke. Se on jarruputki. Se voi olla, että se voikin olla, että joutuu vaihtelemaan. Riippuu mitä katsastusmies sanoo. Ja se tulee tohon ja letku jatkuu työsylinteriin tohon jarrusatulaan. Tää näyttää ihan ok, ei oo mitään vuotoi. Täällä ei enää muutenkaan mitään semmoista ihmeellistä. Tää näyttää olevan ihan kunnosta. Ihan kunnosta etuiskari. Eikä tuo syvemmälläkään näy kauheasti. Tuossa ne on jotain pien pintaruvasti näköjään. Ei näy mitään kauhean ihmeellistä tuolla syvemmissäkään ilmakerroksissa. Olisikohan katalysaattoriikin vaihdettu, näyttää aika uudeltua. Tuo haitari tuolla, jos sitä tästä yhtään näkee. Ja tuo putki muutenkin näyttää aika kiiltävältä, että olisikohan siitä joku pätkä vaihdettu siitäkin. Mutta muuta tämä on ihan ok. Täällä vetoakseli kumi ei vuoda. Ei näy tummalta, siinä on ihan noin normaalit tummat reunat tuossa, kun painuu välillä toisias vasten ja
Se sisempi onkin sitten tuolla, mutta sitten joku tästä saa sanoa, että se näkee sitten, kun pääsee auto alle. Joo, ei tässä mitään ihmeellistä myöskään. Ihan ok kunnossa. Kesärenkas paikallispa. Noin. Ja tämän jälkeen sitten kiristetään täällä vielä nämä pultit jokaisesta pyörästä. Että täällä ne ei ole siinä oikeassa momentissa, mitä ne pitäisi olla. Tää oli tämmönen homma.